Eli oikein hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa HPK JYP-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tervetuloa media, tervetuloa HPK:n päävalmentaja Jarno Pikkarainen ja kommentit pelistä, ole hyvä. Tiukka taisto. Ensimmäinen erä, niin saatiin hyvä tulos ja hyvät maalit. Pelattiin muuten ihan hyvin, mutta hyökkäysalueella vähän tyhmästi kiekossa ja muutama paikka siitä JYPille. Ja toisessa erässä oli paljon hyvää, mutta oikeastaan kun vastustaja otti jäänyt, niin meidän ylivoima oli taas semmoista, että se tavallaan tappoi se meidän rytmi ja tietyllä tavalla vei vähän niin kuin väärille raiteille sitä peliä. Ja JYP tuli 2-2 siinä erään lopussa ja se mikä iso asia, niin rohkeus löytyi kolmanteen pelata sitä peliä eikä tullut semmoinen menettämisen pelko. Ja kolmas oli meiltä paras erä niin kuin näistä kolmesta ja tietenkin jatkoajalla sitten sattui ja tapahtui, mutta hieno tahtomaali Tikiltä. Kiitoksia. Kysyykö media? Jos ei, kiitoksia. Kiitos. Hyvää viikonlopun jatkoa ja pelitauko on vähän nyt. No niin, ja tervetuloa Jukka Ahvenjärvi, JYPin päävalmentaja, ja kommentin pelistä, ole hyvä. Kiitos. Odotettavissa oli kahden kärsivällisen joukkueen ottelu tänään ja kyllähän se odotusarvo toteutui hyvin vahvasti, että mitä odotettavissa. Ja HPK tuli todella vahvasti tuohon ensimmäisen erään alkuun ja meidän pelisuunnitelma tänään ei murentunut laisinkaan siitä asiasta, että oltiin kärsivällisiä sen osalta ja maltettiin puolustaa laadukkaasti ja ei lähdetty turhaan juoksemaan heidän hyvän kiekollisen pelaamisen perässä. Ja toinen erä sitten päästiin siihen hallintavaiheeseen itse sieltä ja saatiin paljon hyvää aikaa hyökkäysalueelta, joka oli taas sitten pois siitä meidän turhasta puolustamisesta ja saatiin ne pari hienoa maalia siihen ja toi meille hyvää vahvaa energiaa ja sitten toi viimeinen erähän oli tietenkin pienten marginaali, molemmilla joukkueilla oli siinä laadukkaat maalipaikat ja sitten toi viimeinen niin jatkoaika, niin se voi päättyä jommalle kummalle ja tällä kertaa se meni näin. Erittäin ylpeä on tänään oma joukkueen suorituksesta, kolmas ottelu tälle viikolle ja toi energia, millä me tänään tultiin tuohon, vaikka joukkueella on ollut haastavia hetkiä tuossa noin, niin pystyi pumppaamaan vielä tollaisen pelin tähän viikkoon ja tähän loppuun ja tämän jakson päätteeksi meille, niin ollaan iloisia tietenkin tuosta yhdestä pisteestä, tappio harmittaa, mutta se, että mikä pelillinen suoritus tänään saati, oli huomattavasti kovatempoisempi ottelu kuin eilen ja pystyttiin rutistamaan tolla tavalla, niin hieno suoritus. Ja sitten mä annan vielä harvoin näissä tilaisuuksissa antaa kiitoksia, mutta kyllä mä annan tänään, oikeastaan se ei tuohon meidän peliin hirveästi liity, mutta erotuomarit, jotka hoiti tänään hommiin, niin linjurit ja päätuomarit, niin mun mielestä heiltä ihan huippusuoritus. Kiitoksia Jukka, ja haluaako media kysyä jotain? Hei! Sitten oikein hyvää viikonlopun jatkoa ja nyt on pelitauko sitten. Ja näinhän se menee. Niin. Hyvä. Ei tuota kuin hyvää harjoittelua. Kiitos. Kiitoksia.